Tervetuloa ilmaisen laboratorioon. Fysiikan tutkimuslaitoksella tehdään töitä muun muassa korkeaenergisen hiukkasfysiikan ja avaruusfysiikan kanssa. Tätä varten tutkitaan ja kehitetään jatkuvasti uusia havainnointilaitteita. Huippututkimuksen vaatimukset ovat kovia. Laboratoriossa on monia työpisteitä, joiden lävitse puolijohdesirut ehtivät käymään ennen kuin ne päästetään jatkamaan matkaansa maailmalle. Laadun varmistus on korkeassa arvossa osana suuria kansainvälisiä yhteistyöprojekteja, esimerkiksi CERNiin vietävien mittalaitteiden kanssa. Monia tarvittavia laitteita ei saa kaupan hyllyltä, joten jos jokin ei toimi, niin sitten se korjataan itse. Tai kaverilta kysyen, kuten hyvissä työyhteisöissä. Ihan niin kuin minä voisin olla vastuussa. Siitä videopätkästä. Älä nyt katso sen kameraa.